meren hiljaista. Ei liikennettä, ei väkijoukkoja. Ei jonoja, huoltoasemilla hiljaista. Eikä kaupoissakaan ketään. Säiliöautojen kaappaukset näyttäisivät saaneen kaikki tuulispään häipymään tuulisesta kaupungista. Koska on jo lunkia, ajattelin soittaa teille jotain todella pliisua, iisiä iskelmää. Yes. Voitin taas turbon. On seurapelien championi, kovin kaveri asteroidien tällä puolen. Sun on paras voittaa se, tai tuo lespaaminen ei lopu. Ei panikkia, kukaan voita mua tästä pelissä. Woohoo! Näittekö mikä siirto? Harmi, ettei Santtu nähnyt tätä historiallista tapausta. Se meni hakee lisää bensaa. Näyttäis toi pumppaaminen onnistuva sultakin. Hei! Ota iisi! Siistiä! Mä vaan putsasin pöydän sulle. Kerro se Santtu, että sieltähän leidi tulee. Hyvä. Nyt kun se on täällä, mä näytän uudestaan ja tällä kertaa... Santtu ei oo siellä. Kukaan ei aja. Hetkinen ja seis. Oh. Paha aika huoltaa myllyä. Moottoripyörähiiret Marsista. Katukorpit. Moto! Hoida se auto, mä otan moton. Voi ei! Santtu! Oot sä vielä yhtenä palasena, isoveli? Kyllä kai, sankari. Pelastit mun hengen, mut teloit mun koiven. Pitäisikö halata vai lyödä? Vaikka kummatkin, kun ei tarvi irrottella sua seinästä. Okei. Hei Turbo, Viiski on loukkaantunut. Onko se pahastikin? Käsi vissiin murtunut. Meidän on päästä väkkiä pois täältä ennen kuin toi auto räjähtää. Ei hätää, sisko. Tiga, se on kuiva. Kuvinskin vitsi. Tää? Se oli kyllä täynnä, kun mä lähdin. Nyt se on enää täynnä arvotusta. Mitä ihmettä siis tapahtui? Mä en tiedä. Moottoritiellä oli vielä kaikki hyvin. Tiellä ei ollut muita kuin minä.
Sit yhtäkkiä joku outo rekka ilmestyi mun taakse ja mä kuulin jonkun tömähdyksen. Se rekka ajoi aivan muussa kiinni ja mä näin jonkun huppupäisen tyypin bensaletkun näköinen laike kädessään. Muuta mä en sit muistakaan. Mun nenäliina. Mun onnen nenäliina. Se on aina ennenkin pelastanut mut pulasta. Rauhoitu, Veikko. Taku ei ole enää voimassa. Sä olisit järkyttynyt, jos vaikka sun housut olis kadonnut. Mun nenäliina. Olisit onnellinen, että mä oon käynyt ensiapukurssit. Ai niin, pojat, ja kiitti, kun pelastitte mun hengen. Älä hötky, tää on vaan väliaikainen, kunnes saadaan sulle kipsiside. Kipsi? Ei. Mä näytän nynnyltä kipsissä. Oi, tyypillistä. Hei, hetkinen. Nyt mä muistan. Sen auton kyljessä oli Korpin kuva. Hyvä, Santtu. Toi helppas paljon. Ne on tietysti katukorpit. Outoa, jos ne on näiden säilööntökaappausten takana. Eiköhän panna hännät heilumaan, veikat. Ne on tosi häijyy tyyppejä nämä katukorpit, mutta jos ne tulee häiritsee mun kaupunkiin ja mun kaivoja, niin voin taata, että ne saa katuja raskaasti. Viimeinkin te löysäpäiset luuserit olette keksineet jotain hyödyllistä. Olen niin otettu tänä hyytelömäinen kiinteydenne. Ai otettu? Nuikki. Me olemme keksineet ällistyttävän älykkään metodin turvaamaan Pluton polttoaineen saannin seuraavaksi vuosisadaksi. Ja lisäksi olemme pysäyttäneet Chicagon liikenteen. Ja näin ollen vähentäneet saastetta. En ole ainoastaan Nero, vaan olen kansallissankari. Aivan. Teidän haiseva täydellisyyttä hipova ylikäyneisyyteen. Katso aina molempiin suuntiin, kun ylität kadun. Kukaan ei arvaa, että minä olen kaappausten takana. Kaikki syyttävät katukorppeja. Näpit irti kadustani, törppä. Pidä huoli tästä tankkerista. Sen ansiosta minusta tulee varmasti Pluton suosituin henkilö. Muistatteks mua? Sori korpit, ei oo bensaa, mutta on jotain yhtä räjähtävää. Nyt me kynitään nää korpit ja pannaan hanat auki. Hei broilerit, toivottavasti emme sula sekasin.
jalkani ois kunnossa, hakkaisin nuo honottomat hanhet henkihieveriin. Joo! Kuunnelkaas korpit, mulla olisi teille vähän asiaa. Nää pullot nyt ei ainakaan vähän aikaa enää piipitä. Joo, sori broidi, ykspäs ehjänä hanee. Eipä haittaa, Moto. Me menetettiin rekka, mut noin menetti pari kuskia. Ja ne tarvii pian uutta verta remmeihin, niin kuin sahalla tavataan sanoa. Meinaat sä, et... Bingo. Me järkätään niille pian uudet kuskit. No niin, nokat umpeen ja siivet suppuun. Teillä on kuulemma käynyt vähän huonot säkä ja tarvitte uusia kuskeja tänne. Onks suusta sit mihinkään? Se on paras. Jaha. Hei kuule, etkä sä häkkibroileri tuu väittää, että mun gimma olisi joskus väärässä. Sehän nähdään kovin. Jos haluut homman, saat sen silleen kuin mekin. Hyvä. Vaatimukset ei näköjään oo turhan pahat, poika. Annapas hakemus. Jos sä selviit hengis pääsykokeesta, saat homman tasapään. Mukavat työolot, kivat työtoverit, näyttää hyvältä. Saa jopa 6 kalkkunaa joulubonuksena. Ennen kuin allekirjoittaa, haluan vähän tietoja. Miten paljon täällä on palkallislomaa? Niin ja millainen hammashoito täällä on? Tuskin kovin hyvä. Kun teitä tsiikaa. Anteeksi, nää vissiin putos sulta. Onks DJ Jörkkä kuunnolla? Onks mitä tietoa rekkojen liikkeestä? Terve paiksa. Ei ole muuta tietoa kuin, että toivebiisiksi on pyydetty Matti Eskon rekkamiestä. Ahaa. Se on paha merkki. Olkaa valolaisia. Yksikään säiliöauto ei ole välttynyt niiltä kaappaneilta. Noi desperaadot sais kohta yrittäjiltä molakato syötteinä. Mitäs kirjoittelet, Moto Veikkaseni? Etkä se vaan rakkauskirjoittavassa. Tää tulee suoraan sydämestä. Ahaa. Vinskille, joka mursi tämän käden yrittäessään taputtaa itseään selkään. Ja totta joka sana. Toi on alhaista. Sotkithan säkin mun kitsin. Nyt on turha valitella. Erittäin pikaista paranemista toivottaa sankarisi Vinski. Mitäs vikaa tossa nyt on? Älä länkytä, veli. No anteeksi. Tää on tylsää. Miksi aina turba pääsee hauskanpitoon? Sä oot ruma. No se on kato mulla geeneissä. Mikä sun tekosyys on? Kukaan ei kyllä sano mulle noin. Hei kundit!
lopettakaa tappeleminen. Mä pidän sun tyylistäs. Tukisuusmolo. Oots varma, etten tyhtää ylinäyttele? Mä voisin tykätä tästä. No, saaks mä keikan, vai en? Eikä sun pitäis tavata meidän pomoa. Ai, toinen erä vai? No, mä oon valmis tapaan sen pikkupiipittäjä milloin vai missä. Heilusta, mitä? Sanoit sä mua joksku piipittäjäks vai? Tää taitaa olla se paikka. Tätä mä voin vaikka vannoa, että mä näin pikkupiipittäjä sun pääs päällä. Mä pidän hyvistä vitseistä. Taitaa olla onnenpäivä. Sä oot hyvä jätkä. Sulla on huumorin taju. Mä haluun sut mulle töihin. Sä käsket ihan mitä vaan. Ja mä teen sen. Varmasti teetkin, jos haluat säilyttää oman terveytesi. Kyllä se todellakin tekee. Se on terveysfriikki. Sitten on kaikki ihan okei. Mä näytän sulle paikkoja ja opetan systeemejä. Tulit muuten hyvään aikaan. Tänään on palkkapäivä. Minä vihaan palkkapäiviä. Milloin rakennat minulle rahanväärennyskoneen? Tein kyllä yhden teidän reikäisyytenne, mutta mutantti söi sen. Anteeksi, huono tää paini. Tuon muotovalion mutantin takia joudun käyttämään omaa rahaa. Ja koska tämä limainen liejuaivo on sinun tekeleesi, vähennän sen palkastasi. Eipä voi vähentää mun palkasta, kun en saa semmoista. Hei, miksi mä en saa kapitaalia? Kärsivällisyyteni on sinun palkkasi. Nyt turpa kiinni ja ota tuo laukku. Hyvä sound. Vie se konnakorpille. Ja sano, että bensan pitää olla valmis kuljetettavaksi huomenillalla. Huomenna kaikki plutolaiset rakastavat minua, sillä minä toimitan heille bensaa. Jos ei kohta ala tapahtua jotain, niin mä kyllä häivyn täältä. Wow, Giga, Mikä toi tippuakkannu ryntää? Ja ennen kaikkea, mistä sä sai bensan tohon museoikäisen mosse? Pitää vissi ottaa selvää. Olla tiellä Näin tää homma toimii. Tää on maailman paras bensan kaappauskone. Ajetaan vaan säiliauton viereen. Ja minuutissa kaikki on ohi. Nyt mä tajun. Hei, mitä toi tää tekee? Se on tän uuden sällinkaa öljykannu. Täällä haisee raskaasti rotalle. Mua ei rotaks kutsuta. Sehän sopii. Mun käsittelyn jälkeen sua ei ehkä kutsuta enää miksikään. Mä olenkin
aina miettinyt, minkälaista voisi olla puristaa joku hengiltä. Ei sun on pakko, jollet sä haluu. Mitäs luulet, Kulti? Meneekö se box vai vaan muusiks? Mä en oo sun kultas. Tumpelo. Kun mä oon sut hoidellut, susta ei oo enää edes kissan ruuaksi. Mitä? Onks tää drive-thru? No sit mulle hodari ja kotikalja. Sori vaan, ei ollut tarkoitus pilata teidän juhlia, mut ei voi tehdä munakasta, ellei ensin riko muutamaa korpin munaa. Menkää jätkät, mä haen mun prätkän. Turbo! Anna sen olla. Hyppää kyytiin. Nää on miesten juttuja. Mun kanssa ei pelleillä. Etupenkkiä mun. Baby, mä en ikinä jättäis sua tänne. Näytetään noille hanhikorppikotkille, miten oikee lady kävelee. Mulla on hyviä uutisia ja huonoja uutisia. Hyvät uutiset on, että Turbo on meidän perässä. Entäs huonot? Ne talitintit on Turbon perässä. Santtu, hyppä puikkoihin. Lopeta toisenkin rasva-apina. Mä haluun ajaa ton rääpäleen päälle ja liiskata sen. Hyvät naiset ja herrat, nyt on roadshown aika. Näin tehdään hiirikebappia. Pysy siinä. Mä posauttasen alas. Ehkä vasta sittenkin taukopaikalla. Hei, 2 marsua lisää. Eipä haittaa. Mikään ei mene tästä läpi. Älä pilaa iloa, Veikko. Pannaan kalkkuna kylmäksi. Luit ajatukseni. Ota koppi. Mitä ne nyt tekee? Ei silloin väliä. Ei ne tee kauaa. Tästä kikasta tykkään moto. Se on kaikkien kikkojen äiti. Yes, sä oot ykkönen, Turbo. Ja tähtäys perfect. Takaan teille, herra ylipäällikkö, ettei bensan toimittamisessa tule olemaan minkäänlaisia ongelmia. Tällaista minä vihaan.
Hei konna korppi, siitä ei enää oo harmi. Ootte sitten kundit ikinä ajatellut vaihtaa alaa? Jees, ollaan seurapeleihin. Tosi on. En oo varma, meidän tulee